tässä hei. Olis heiku. Ilkka tekstaa. Onko olos turvaton? Ilkka tekstaa. Onko kisus karvaton? Ilkka tekstaa. Tukko rippaamaan? Ilkka tekstaa. Kyllähän se mulla jossain vaiheessa on käynyt mielessä. Kyllä mua kiinnostaa joo. Mä olen tänään matkoille, mulla on tänään muutenkin tosi kiireinen päivä, että on paljon noissa tapaamisia, mutta kyllä se käy, kyllä mua kiinnostaa joo. Ilkka tekstaa, onko nypykät töröllä? Ilkka tekstaa, onko huules höröllä? Ilkka tekstaa, muniko uivelo? Ilkka tekstaa. Kyllähän se mulla jossain vaiheessa on käynyt mielessä ja nähnyt kyllä kaikkea, että tosi kiireinen päivä. Olis täällä keskikaljaa ja rakkimakkaraa. Mä oon viikonloppu poissa, että kävis vaikka ensi viikko, niin kuin ensi viikon alku. No tehdään tällain. Tunnetko tää kaveria mukaan? Joo, no siis mä tunnen jotain ihmisiä niinku Jasmin Mäntylä nyt ihan tosissaan. Perkele! Ajatellut, että pyrkis politiikkaan tai niinku ehdokkaaksi, niin mun mielestä on hyvä juttu. No vittu, tää on vitu hyvä juttu. Ei muuta kuin politiikkaa kaikki. Että ei tässä hätää, että mä lähden tässä varmaan USAhan tässä viikon päästä. Perkele, minä tuun perässä. Ilkka tekstaa, voiko hiplaan ilikasta? Ilkka tekstaa, voiko pyllyys vilikasta? Ilkka tekstaa, voiko korvaan kuiskuttaa? Ilkka tekstaa, voiko häntää huiskuttaa? Ilkka tekstaa, mitä tykkäät Natosta? Ilkka tekstaa, on peilit katossa? Ilkka tekstaa. Tutko taksilla, ilikka tekstaa, ei lähetä maksilla. Ja tähän loppuun lyhyt, ytimekäs kysymys ulkoministeri Ilkka Kanervalle, että persettekö tuli vongattua? En pysty muistamaan.